Mitä jos opettajana olen tehnyt verkkokurssin ja tunnen, että minun pitäisi antaa tekijän oikeudet työnantajalleni? Jos ei millään muulla tavalla sovita, niin tässä luovuttamisessa työnantaja joutuu sitoutumaan siihen, että tätä teosta ei muokata millään tavalla. Työnantaja ei saa antaa näitä tekijänoikeuksia eteenpäin, vaan jos he eivät niitä halua enää pitää tai haluavat tehdä teokselle korjauksia, heidän on sitten luovutettava ne takaisin alkuperäiselle omistajalle, eli minulle.